Minun elämäni on virta, joka pienenä pisarana tihkuu ulos graniitista pohjoisen maailman perukoilta. Se jäätyy talvisin aikaan ja paikkaan, kunnes keväällä uusien pisaroiden kanssa jatkaa kulkuaan yli kesän ja ottaa minut mukaansa, jähmettyen taas talveksi. Marras ja joulukuussa koko kaupunki lukee. Kirjasto ja Tammi järjestävät e-lukukampanjan, johon sinäkin voit osallistua lukemalla esikoisteokseni Tummanveden päällä e-kirjana. Kampanjan ajan kirjan voi ladata verkosta Helmet-kirjastokortilla missä ja milloin vain. Kommentoi kirjaa ja jaa lukukokemuksesi muiden kaupunkilaisten kanssa kirjaston sosiaalisen median lukupiirissä.